They don't look like an automobile, like a strong one. The quality is not so good. They have only much nicotine, like a kick. And the price is really cheap. Efter det här märket. Men jag känner inte igen det. Jag har aldrig sett någon snusa Odens och jag har inte sett i butiker heller. On tuttu tuote. Se on just sitä, että sitä paljon tuodaan. Siitä tulee isoin myyntivoitto ja kyllä sitä liikkuu tosi paljon. Ja se koukuttavuus on se ongelma. Kyllähän siihen jää koukkuun tosi helposti. Vahva tuote. Mitä tämä on ihan oikeasti? Leikö? Leikö? Ja. Spare inte. Vad beror det på? Hur gott som säljer. Okej, just det. Okej, tack så mycket. I Sverige, vissa märken är mer populära än andra, men jag tror inte att det finns något märke som är så att det liksom har blivit en kultur liksom kring det märket, att det är det här man ska snusa. Så det är intressant att det är just det är ett specifikt märke som man ser överallt. No, mä luulen, että suomalaiset käyttää sitä, koska se on halpaa, se on vahvaa. Ne on varmaan ehkä semmoiset ykkössyyt. Ja tokihan se saa näkyvyyttä Suomessa niin kuin sosiaalisessa mediassa ja tarroilla ja muussa videoissa ja tämmöisissä mestoissa. Et kyllähän niitä Odensin tarroja on liimattu vähän joka puolelle. Se, että se on siellä puhelimen takana tai se on siinä pyörässä kiinni tai jossakin, niin sehän on ihan tuotemainostusta. Nej, det är nog mer liksom att man kanske då har det som en accessoar, själva snusdosan, och lägger fram att du, men inte att man gör en grej av att ta bort klisterlappen och sätta någonstans. Inte vad jag har sett i alla fall. Jag är suomalainen, otti sieltä tiskin alta ja kyllä siellä oli, mutta ei sitä vaan näytetty minnekään ulottain. Många filmer du köper det här. Okej, ordet. Alla du håller på bättre, det är ditt också. Det här är ingen sanns. Sanns, nej, så. Nej, filmen. Den är billig, den är stark och mitt. För jag använder en svensk kassa. Det är billigare. Sitä halvimmillaan Haaparannassa saa 80 senttiä purkki ja sitä sitten katukaupassa myydään 3,5-5 euroa täällä Etelä-Suomessa ja ympäri Suomea. Eli siitä se myyntivoitto-osuus on huomattavasti isompi kuin monessa muussa. Mutta se on vaan jännä juttu, että on niinku kokonainen nuuskamerkki, jota ei niinku ruotsalaiset edes osta. Ja sitten se on olemassa, niin tavallaan ketä varten se on. Nimenomaan. Sitä voi vaan.